Klubi on merkinnyt mulle alkuun turvallista paikkaa bailaa ja olla ystävien kanssa ja uusien tuttavuuksien kanssa. Mutta myöhemmin se on tarkoittanut mulle todella tärkeää työpaikkaa. Tänne ihmiset on saanut tulla olemaan omia itsejään ja kuuntelemaan vähän erilaista musiikkia kuin mitä muualla. Kaikki ne keikat, siis bändikeikat ja DJ-keikat ja klubi-illat on semmoisia, mitä ei oikeastaan muista Tampereen paikoissa ei niinku ollut tarjolla. Täällä on saanut tehdä omaa juttuaan näin pitkään mahtavien, mukavien ystävien ja henkilökunnan kanssa. Semmoinen hauska muisto on, että järjestettiin vahingossa 15-vuotisbileet 2 kertaa. Nykyinen bestikseni pyysi mut tänne ja sanoi, että hei, kiinnostaisiko sinua tulla tämmöiseen Hang the DJ:hin mun kanssa klubille. Ja sitten muistan, että sit se sanoi mulle, että sen takia mä pyysin sut tänne, koska sä oot niin hauskaa seuraa.